Hei, mun nimi on Ruusa Hahkala, mä oon töissä Kotkan kaupunginkirjastolla ja nyt mä esittelen kolme sellaista nuorten romaania vuodelta 2021, joista mä tykkäsin eniten kaikista niistä, mitkä mä ehdin lukea. Aloitetaan kotimaisella. Satalatva on alaotsikkonsa mukaisesti Kalevala uusin silmin. Yli 10 suomalaista kirjailijaa otti aiheekseen Kalevalan ja kirjoitti jokainen siitä erilaisia novelleja, runoutta ja myös uutisia, etenkin uutisotsikoita. Sellaisia oikein niin kuin klikkiotsikoita, mitä tekisi heti mieli mennä lukemaan, että siis mitä Kullervo teki, mitä tapahtui, kuka, mitä, missä. Toinen, mistä mä tykkäsin hirveästi tuossa kirjassa, niin oli se, kun esiteltiin Kalevalan henkilöiden Tinder-profiileja. Että jos et ole niinku koskaan miettinyt, miten Väinämöinen, minkälaisen Tinder-tekstin se kirjoittaisi, niin nyt ainakin mietit. Ja voit lukea tuosta kirjasta. Siellä käytiin tietysti myös Lynchillä ja oli vähän semmoista Hunger Games-tyyppistä seikkailupeliä ja kaikkea muuta. Mutta että Kalevala ei ole niin tylsä ainakaan, jos sen tollaisessa muodossa lukee, kuin mitä ehkä ensimmäinen ajatus on. Myös minulla. No sitten toinen kirja, jos päästään hyvin jännän äärelle. Karen M. McManuksen Kaksi voi säilyttää salaisuuden. Kannessakin lukee, jos toinen heistä on kuollut. Siinä kaksi sisarusta, kaksoset, muuttaa pikkukaupunkiin, josta niiden äiti on vuosia aiemmin muuttanut takaisin. Ja siellä pikkukaupungissa on useampikin nuoren naisen selittämätön murhatapaus. Ja toinen niistä kaksosista on tosi kiinnostunut true crimeista ja se haluaa sitten ruveta tietysti selvittämään, että mitä siellä tapahtuu. Etenkin kun uhkauksia alkaa sadella lisää ja jotenkin sellaisia niin kuin henkilöitä, jotka on liittynyt näihin kuolemantapauksiin, niin niitä alkaa tippua takaisin sinne pikkukaupunkiin. No kolmas kirja, jossa on myös salaisuuksia, on Holly Bournen vuosikirja. Tämä sai mut yhdessä kohtaa ihan jopa itkemään ja jos kirja saa mut itkemään, niin mä yleensä annan sille 4 tai 5 tähteä ja sitten mä yleensä suosittelen sitä, joten niin totakin. Siinä on päähenkilö, joka on koittanut koko kouluaikansa pysyä piilossa. Et se, kukaan ei huomaa sitä, sen luokkakaverit, jotka on ollut senkaan niin vuosikausia samoilla äikän tunneilla, ei tiedä sen nimeäkään. Se on koulun lehdessä, mutta kuka lukee jotain koulun lehteä, hei? Kunnes sitten suositut tytöt valtaa sen lehden toimituksen ja värvää ne avukseen tekemään vuosikirjaa. Ja ne suositut tytöt on myös kiusaavia tyttöjä. Ja niin sitten meidän päähenkilömme Paige on vaikean valinnan edessä, että pitäisikö hänen mukautua vaan taas kerran, olla aiheuttamatta mitään, yrittää pitää tilanne tasaisena hallinnassa, vai pitäisikö hänen asettautua vastakarvaan? No siinä on ehkä apu yhdestä sellaisesta pojasta, joka kirjoittaa punakynällä merkintöjä kirjaston kirjoihin. Niin siitä on ehkä apua sitten tässä, että on joku tuki ja turva, kun elämässä tapahtuu paljon kaikenlaista. Ne oli mun kolme suosikkia viime vuodelta.